Terveisiä vaan Torniosta YouTube-kansalle. Tässä ollaan Ruotsin rajan lähellä. Ja tässä yritetään revontulia kuvata, mutta ne ei nyt. Tässä ei näy edes tähtiäkään, kun... Ja mulla on tässä vähän väärät asetukset tässä, kun pelkkää mustaa, kun kuvaa ylös. Siinä kollegani selkä. No. Eli siniraita sinisessä paidassa. Häntä tulin tänne katsomaan. Mutta nyt tässä... No, tässä nyt tulin hänen kanssaan katsoa revontulia, mutta ei nyt taho tässä vaan näkyä. Ei sulla ole mitään sanottavaa. Nyt näkyy paremmin. Joo, mut vihreä. Kamera ei vaan erota. Känni. Ota yksittäinen kuva sitten vaikka lopuksi. Mä yritin. Näkyy vielä selvä. Silloinkin kun näkyy ihan oli kirkkaana tossa. Ja... No. Näkyy paremmin. No niin. Ollaan Ruotsin puolella. Se kollegani siniraita on tuossa. Me tässä kävellään moottorikelkkatietä. Ikeakin näkyy tossa. Meidän ekonomi. Vähän poseerausta. Jävla svitta svenska. Bändin kavat vielä ja tuota meille bändi tänään vielä esiintyy.